Koronakeväästä selvittiin, nyt on edessä koronasyksy. Miltä koronaviestintä näyttää kuntien näkökulmasta? Miltä kriisiviestintä näyttää koronan näkökulmasta? Mä oon Laura Asunta, yliopiston opettaja ja tutkija viestinnän johtamisessa, entinen yhteisöviestintä Jyväskylän yliopiston kauppakorkeakoulussa. Jos ajatellaan, kuinka kaikki alkoi Suomessa, niin aika moni meistä taisi olla aika puulla päähän lyöty. Ensinhän se kuulosti vaan siltä, että sehän on vaan flunssa. Siinä on sen kummempaa. Influenssaankin kuolee porukkaa vuosittain, vaikka kuinka paljon, niin mikäs tässä nyt on sen kummallisempaa. Ja sitten yhtäkkiä onkin poikkeusolot. Mitä? Mitä täällä tapahtuu? Ja mitä tämä tarkoittaa sitten kunnan viestintään? Pitäisi ruveta informoimaan kansalaisia. Pitää varmistaa, että ihmiset on turvassa, että riskiryhmäläiset on turvassa, että kaikki ihmiset on motivoituneita suojelemaan riskiryhmäläisiä ja itseään. Pitäisi turvata se, että ylipäätään palvelut toimii. Miten se temppu tehdään, kun tämä vaikuttaa yhtäkkiä ihan kaikkeen? Miten turvataan se, että oma työvoima pysyy työkykyisenä, terveenä ensinnäkin ja jaksavat myöskin tehdä niitä töitä? Miten tiedotetaan palveluiden järjestelyistä sitten, kun on keksitty, miten ne pitää järjestää, kun on saatu oikeat ohjeet, kun on saatu vihdoin tolkkua ristiriitaisista ohjeista? Ja miten tämä kaikki viestintä hoidetaan siinä tietotulvassa, siinä aikapaineessa, huomioiden ne säädökset ja lait, jotka velvoittaa kuntatoimijaa, kuten esimerkiksi yksityisyyden suoja, ja miten se kansalainen löytää siellä viranomaisviidakossa oikeaan paikkaan. Korona on niin monella tavalla erilainen kuin mikään aikaisemmin koettu ja harjoiteltu kriisi. Mittakaava, voimakkuus, vaikutukset, kaikki on paljon suurempaa, paljon käsittämättömämpää. Meillä ei ole valmista mentaalista mallia tällaiseen, miten me ymmärretään tämä. Me tehtiin huhtikuussa kyselytutkimus, jossa kysyttiin johtavilta viestinnän ammattilaisilta, miten korona on vaikuttanut heidän työhönsä. Julkisen sektorin viestiöillä erityisesti sisäinen viestintä oli lisääntynyt, samoin kontaktit toimittajien kanssa ja vuorovaikutus johdon kanssa. Ylipäätään työn määrä oli kasvanut huomattavasti, resurssit niinkään ei, kuten ehkä arvata saattaa. Se, mikä koettiin haastavaksi, oli se, että jatkuvasti tieto muuttuu, tieto päivittyy. Ja erilaisilla sidosryhmillä on hyvin erilaiset tiedon tarpeet ja viestintätarpeet. Mediaviestinnästä todettiin, että hankalaa on se, että on vaikea saada läpi yhtään mitään muuta kuin sitä koronaa, koska nyt sillä hetkellä kiinnosti vain korona. Ja todettiin myös, että faktan tarkistuksen tarve on lisääntynyt huomattavasti. Aikapaineet ja haasteet siinä, millaisella tyylillä viestitään, tuli esiin myös näissä vastauksissa. Kriisiviestinnästä kommentoitiin, että selkeästi on ollut tarve erityistilanne viestintään. Osa mainitsi, että hyvä harjoittelu on tuonut varmuutta ja ketteryyttä. Kaiken kaikkiaan todettiin, että pitkittynyt kriisiviestintätilanne on vaativa. Erityisen vaativaa on myös se, että on pitänyt tavoittaa isoja ryhmiä ja sen varmistaminen, että viesti todellakin tavoittaisi kaikki, myös ne, jotka ei aktiivisesti sitä tietoa etsi. Kommentteja tuli myös johtamisesta. Johto ei aina ole ymmärtänyt kuunnella
sitä viestinnän näkemystä, miten jokin asia näyttäytyy nimenomaan viestinnällisesti, on kommentoitu myös johdon puutteellisia viestintätaitoja ja ymmärrystä siitä, mitä kaikkia viestinnällä voidaan saada aikaan. On myös ollut sellaisia johtajia, jotka ei ole ottanut koko kriisiä kovin vakavasti. Tai ei ole ymmärretty, miten nimenomaisesti kriisiviestinnän näkökulmasta pitää toimia. Kriisissä työskennellään paineen alla ja tunteet saattaa kuumeta itse kullakin. Välillä pinna kiristyy. Olisi tosi tärkeää, että kaikkien asiantuntemusta kuunnellaan organisaatiossa. Yksi valtavan tärkeä asia, mikä nousi esille näissä viestinnän ammattilaisten vastauksissa, oli se inhimillinen tekijä. Koronakriisissä on ollut haasteellista se, miten luodaan yhteisyyden kokemusta, kun ollaan etäällä. Kun hirveän monet työskentelee etätöissä ja toiset ei voi työskennellä etätöissä, ollaan hyvin erilaisissa tilanteissa. Se kuormittaa ja se henkisen jaksamisen tukeminen olisi todella tärkeää. Tämän tutkimuksen ja erinäisten muiden tutkimusten ja kriisiviestintäoppien perusteella nostan esiin 3 pointtia. Ja ensimmäinen näistä on ihan tietoisesti ensimmäinen. Kriisiviestintäohjeessa sanotaan, että pitää turvata toiminnan jatkuminen. Toiminta ei jatku, jos työvoimaa ei ole. Eli toistan ja alleviivaan ja korostan ja kaikkea mahdollista. Se yhteisyyden kokemuksen mahdollistaminen on tärkeää siellä työyhteisössä. Henkisen jaksamisen tukeminen on välttämätöntä. Kukaan ei jaksa juosta maratonia sprinttivauhdilla. Jokainen siellä työyhteisössä tarvii välillä huilia. Toinen pointti. Viranomainen ei voi pestä kansalaisten käsiä. Tarvitaan kansalaisten osallistamista ja kansalaisten sitouttamista. No mikä siinä sitten on, että viesti ei mene perille, eikö sana kuulu? On vedottu tietoon, on vedottu yhteisöllisyyteen, on vedottu vaikka mihin, ja silti kaikki eivät noudata yhteisiä ohjeita, yhteisiä pelisääntöjä. Ja sekös sitä suomalaista ketuttaa, kun naapuri ei käytä kasvomaskia. Pelkkä tieto ei riitä. Jokainen tulkitsee asioita siitä omasta näkökulmastaan ja viitekehyksestään käsin, ja uusi tieto kiinnittyy aina aikaisemmin opittuun. Tietoihin, kokemuksiin, uskomuksiin, arvoihin, asenteisiin. On oleellista tietää se, mihin se ihminen identifioituu, kelle me yritetään sitä viestiä viedä. Ketä tai mitä se ihminen pitää luotettavana tiedonlähteenä. Ja sitä kautta yritetään sitten lähestyä. Se tarkoittaa sitä, että meillä pitää olla erilaisia strategioita samanaikaisesti käytössä. Ja yhteiseen vastuuseen vetoaminen toimii huomattavasti paremmin silloin, jos ihminen kokee olevansa osa yhteisöä. Tämän häkkyrän keskeinen pointti on siinä, että siihen yhteisöllisyyden kokemukseen ja sitä kautta yhteisen vastuun kokemiseen vaikuttaa hirveän moni asia. Ja kriisiviestintätilanteessa vielä myös se itse kriisi. Yksilön henkilökohtaiset luonteenpiirteet, hänen aiemmat kokemuksensa, hänen tarpeensa vaikuttaa siihen, miten hän asioita tulkitsee. Kriisi sinällänsä vaikuttaa siihen, miten se yhteisö reagoi, miten siinä yhteisössä, siinä kriisitilanteessa näyttäytyy se, että saako ihmiset siellä kokea tarpeidensa
tyydyttyvän vai suljetaanko heidät kenties ulkopuolelle tai jotain muuta vastaavaa. Ja sitten tietysti se meidän viestintä, meidän niin sanotusti moraaliset johtajat, meidän arvojohtajat, kehen itse kukin nyt sitten katseensa suuntaa. Missä määrin luotetaan viranomaisiin. Luottamus on ihan älyttömän tärkeä osa kriisiviestinnän onnistumista. Se, että osataan puhua vakuuttavasti, osataan puhua uskottavasti kaikilla tasoilla, kaikilla hallinnon tasoilla, kaikilla palveluiden tasoilla, läpileikkaavasti kaikessa kunnan toiminnassa, että me osataan herättää se luottamus siihen, että tässä ollaan oikealla asialla ja tässä tehdään asioita vilpittömin mielin. Tästä kaikesta sitten syntyy se yhteisöllisyyden kokemus ja yhteisöllinen vastuun tunne. Ja sitä kautta, vasta sitä kautta tehokkaasti saadaan ihmiset toimimaan sen yhteisen asian eteen sellaisella tavalla, joka on kenties heille itsellensä sillä hetkellä harmittava tai jopa haittaava, jos ei saakaan mennä johonkin, jos onkin rajoituksia, jos pitääkin pysyä kotona, vaikka haluaisi tai pitäisi mennä vaikkapa nyt töihin. Karanteeni ei ole helppo sulattaa, etenkään silloin, jos ei tavallaan ole siihen ilmeistä päivänselvää syytä omasta mielestä. Meillä oli jokunen vuosi sitten sellainen tutkimushanke, kansainvälinen EU-rahoitteinen hanke, jossa tutkittiin sitä, miten kansalaisia voidaan osallistaa kriisiviestintään ja kriisin hallintaan. Ja sen pääohjeet tavallaan siihen kansalaisten osallistamiseen oli sellaiset, että pitäisi ensinnäkin olla inklusiivinen, ottaa kaikki mukaan. Pitäisi olla kiinnostunut siitä, mitä ihmiset ajattelee, millaisia huolenaiheita heillä on ja osoittaa se kiinnostus. Pitäisi olla hellittämätön, vähän jääräpäinenkin siinä, että niin kuin kutsuu ja kutsuu uudestaan ja antaa esimerkkejä siitä, miten voi olla mukana, miten voi pienilläkin teoilla olla tekemässä asioita sen yhteisen tavoitteen eteen. Ja myös sitä luovuutta tarvitaan niin kuin viestinnässä aina. Mä mietin tuossa koronan kesäloman jälkeen, että mikähän tässä nyt tuntuu mättävän tässä viranomaisten viestinnässä. Mikä siinä on, että sitä maskisuositusta ei saada aikaa ja ihmiset kuulostaa olevan aika tyytymättömiä, kun keväällä kuunneltiin vaan silmät ymmyrkäisenä, mitä Sanna Marin sanoo. Ja nyt tuntuu siltä, että mitä halvatun tiekarttaa siellä suunnitellaan ja miksei mitään tapahdu. Kunnes ymmärsin sitten sen, että me lähdettiin liikkeelle poikkeusoloista ja nyt ollaankin normaaliajassa. Normaali tartuntatautilaki ynnä muut, mitkä säätelee tätä toimintaa. Eikä enää odotetakaan sieltä korkeimmalta taholta sitä ohjeistusta, vaan me odotetaan sitä nyt paikalliselta tasolta. Eli pointti siinä, että miten ihmiset saadaan ymmärtämään, että sitä paikallistakin viestintää pitäisi kuunnella. Miten saadaan muistamaan ihmiset, että hei, se on tämä meidän lähiyhteisö, josta me nyt saadaan se paras tieto. Ja niinpä löysin sitten minäkin tieni paikallisyhteisön viestinnän pariin, eli katsomaan YouTubesta Jyväskylän kaupunginjohtajan koronatiedotetta, joka oli itse asiassa erittäin hyvä, erittäin vakuuttava. Vielä kolmas ja viimeinen pointti. Riskiviestinnässä
on myös se ongelma, jonka maailmanlopun profeetat on kohdannut aikanaan. Jos luvataan, että maailmanloppu tulee ja sitä ei tuukkaa, niin ihmiset, joiden pitäisi toki olla siinä tilanteessa lähinnä onnellisia, niin onkin pettyneitä. Samalla tavalla kuin tarinassa poika, joka huusi sutta ollessansa yöllä paimentamassa lampaita, niin aikansa kuluksi siellä sitten huusi ja ihmiset tuli apuun ja eihän siellä mitään sutta ollut. Ja huusi toisenakin yönä ja eihän siellä mitään sutta ollut. Kolmantena yönä, kun susi oikeasti tuli ja poika huusi apua, niin porukkapa ei enää tullutkaan apuun, koska ajateltiin, että no se vaan huijaa. Kun huuetaan, että korona tulee, toinen aalto tulee, nyt se alkaa se toinen aalto. Sitä on otettu tässä jo monta viikkoa ja pikkusen rupeaa kyllästyttämään, on kansalaisen ajatus ehkä siinä vaiheessa. Kun tavallaan ne seuraukset on lievempiä kuin mitä on uhattu, niin siinä vaiheessa osa ihmisistä jo turtuu siihen, kun sitä ei tuukkaan sitä kauhuskenaariota. Ja ruvetaan ajattelemaan, että no ehkäpä tämä on nyt vaan suurta liioittelua kaikki. On vaikeaa tasapainotella sen kanssa, että lähteekö pelottelustrategiaan vai lähteekö asialliseen avoimeen viestintään, jossa kerrotaan myös epävarmuustekijät. Viestinnän haasteena on se, että me tehdään skenaarioita ennusteiden pohjalta. Me pyritään vaikuttamaan ihmisten käyttäytymiseen, että ne skenaariot ei tulisi toteutumaan. Ja näin ollen, mitä paremmin me viestitään, sitä huonommin ennusteet toimii. Siinä saattaa joku ihminen olla hämillään, toinen ehkä vähän käärmeissäänkin. Viestinnän haasteena on kääntää tavallaan ennustajan tappio yhteiseksi voitoksi. Tämä on aihe, josta voisi puhua pitkään ja hartaasti ja suurella tunteen palolla. Mä heitän tähän loppuun pari visioa siitä, millaisia tutkimuksia meillä on tulossa ja joista toivottavasti jossain kohtaa päästään kertomaan lisää, kun saadaan tuloksia. Meillä on tulossa tutkimus siitä, miten erilaiset koronaan liittyvät aiheet ja äänet marginaaleista näkyy mediassa. Meillä on tulossa tutkimus siitä, mitä kansalaiset ajattelee koronaan liittyvästä tiedonvälityksestä, koronarokotteesta ja koronan vastaisista rajoittamistoimista. Ja meillä on tulossa tutkimus siitä, miten kansalaisten ennakkoluulot ja asenteet vaikuttaa siihen, miten ne suhtautuu koronaan ja muun muassa näihin päätöksiin ja rajoittamistoimiin. Nämä on kaikki kansainvälisiä tutkimuksia, joissa me ollaan mukana ja niistä sitten kuullaan myöhemmin lisää. Tässä vaiheessa mä toivotan itse kullekin kuulijalle, katsojalle erittäin hyvää jatkoa. Voima olkoon kanssanne, kun koronaa vastaan tässä yhdessä taistellaan.